Mitä elämä on? Elämä on oman joukkueen putoaminen jatkoajalla, rankkareilla. Elämä on uskomattomat käänteet suosikkisarjasi uudella tuotantokaudella. Elämä on ensi ilta omassa Drivein teatterissa. Elämä on mestaruusjuhla ja yhdessä koettu riemu. Elämä on voittoja ja tappioita, iloa, riemua, jännitystä. Elämä on suuria tunteita, kun sinulla on DNA TV, sellainen TV kuin sinä haluat. DNA, elämä on.